nyt ensin tässä näin, niin tehdään vähän makkaran maistelua, eli meillä on ystävällinen fani lähettänyt peurasta tehtyä makkaraa. Kiitos vaan Jesselle Hämeenkyröstä. Tää on tosi, tosi magee juttu. Ja lähdetään testaamaan. Elikkä meillä on tossa nää on peurasta tehtyä makkaraa. Ja toinen on vähän ryyditetty setkarilla. Ja toinen on punaleima emmentaalikohan se oli. Joku tämmönen. Voidaan se vielä tarkistaa tossa ennen maisteluun. Mutta joo. Ja nyt nyt mä haluan maistaa nää ihan tällaisena. Ei lähetä kikkailemaan sen enempää. Ja otetaan tosta kaksi per chipale. Ja toinen maistetaan kylmiltään. Ja toinen paistetaan pannulla. Ja nyt mä haluan näille tehdä mahdollisimman paljon oikeutta, niin mä teen nää nyt vähän samalla tavalla kuin raakamakkara tehdään, tai ainakin minä teen. Ja jotta saadaan se sisus lämmitettyä kunnolla, ja niin että se ei kerkee kauheasti palaa, miltä sitä tuoksuu. Ai että on hyvän tuoksunen. Niin ettei se kerkee palaa tossa pannulla liikaa. Niin laitetaan pieneen tommoseen vesitilkkaan. Nää ensin. Se ikään kuin vähän höyrystyy. Siis ei niinku keity varsinaisesti, mutta se höyrystyy. Ja pidetään niin kauan, että se vesi höyrystyy sieltä pois. Laitetaan, normaalisti kun raakamakkarassa tehdään, niin laitetaan vähän enemmän nestettä, mutta nyt kun nämä on kypsiä muuten jo, niin ei laiteta ihan hirveästi nestettä. Mutta annetaan siellä kiehuu vähän aikaa ja voi vittu, kumpi näistä nyt oli kumpi? Vitun talipallo. No, ehkä se selvihtäis. Heti piti ryssi. No nyt ainakin pidetään toi raaka, mikä maistetaan raakana, niin pidetään nyt ainakin erikseen. Ja joo, niin tossa on se idea, kun tossa vesihässäkäs toi tehdään, niin niin kuin raaka makkarakin, niin se tosissaan se kypsyy läpi. Ja sitten kun se haihtuu se neste siitä, niin sitten paistetaan se, pannaan pian nokaren voita sinne ja paistetaan se nätin ruskeaksi ja hyvän näköisen. Normaalisti vielä raakamakkarassa mä laitan tuonne vähän soijaa ja ties mitä, mutta antaa vähän lisämakua siihen. Mutta nyt kun mä haluan oikeasti testata nämä sellaisena kuin nämä on, niin ei lähetä kikkailemaan. Ja antaa niitten nyt tulla siinä ihan rauhassa ja tosta voitais ottaa vielä, pannaan niin, että cheddari on tuolla ulkolaidalla ja emmentaali on tossa sisälaidalla. Ei varmaan muisteta 5 minuutin päästä, mutta toivotaan näin. Ja oli taas tässä sillä aikaa, kun noin lämpenee, niin voin taas kertoa kunnon laapotin vittu töhölöilyreissuista, niin tänään aamulla oli aika tonne erikoislääkärille ja satana paviaani, kun nyt on tossa viime aikoina käynyt tuolla keskussairaalalla, niin jotenkin helvetin idiootti, vaikka sieltä tuli tekstiviestit ja mulla oli nuo laput ja kaikki, niin en saatana kattonut tarpeeksi tarkkaan ja tänään aamulla ensi hirveä homma, että löysi oikeat dösät ja pysäkit ja systeemit ja siitäkin muutaman euro joutui maksaa ja pääsin keskussairaalalle, niin
ei vittu, ei sellaista olekaan siellä. Ja sitten kysyin info, sitten ne sanoi mulle, että ei kun kierrättää rakennus, että se on toi eri rakennus tuolla. Ja meikälään ramppaa sinne ja joku 15 minuuttia aikaa ja katon, kun lähetteessä lukee, että 5. kerros. Ja mikä, mikä vitun rakennus, että eihän siinä ole edes 5. kerrosta. Ja rupesin miettimään, mitä helvettiä. Ja menin sinne sisään ja no siellä joku hoitaja sit oli siinä. Ja kysyin siltä, että et mikä tää tällä paikkaa, missä tää on ja muuta. Ja no ei, kun tää on kuule tuolla kaupungin sairaalalla. Mä ajattelin, että ei vittu ole todellista, että no sit 10 minuuttia aikaa ja ei muuta kuin taksilla saatana kaupungin sairaalalle, joka on 5 minuutin kävelymatkan päässä mun himasta. Ja siitä lystit sit maksettiin vittu ensin 3-4 euroa, mitä se bussi maksoi, ja 25 euroa taksi takaisin. Semmoinen 30 euroa meni siinä hupiajelus sitten. Kerkesin joo sinne, mutta 30 meni ja tilillä on 48 euroa. Et kyllä nyt kutistuu 5 euroa viikkopäiväbudjetti hässäkkä vielä enemmän. Eli nyt pitää mennä tuommoiselle kokonaisuudessa alle 30. Mutta onneksi me nyt saatiin näitä lahjoitushommia, nämä vähän helpottaa. Että sellaista saatana idiotismia taas tänään. Vittu, että vituttaa vielä. Mut joo. Okei, nyt ne rupee toi neste haihtuu. Koi pannaan sinne nokaren voita. Ai vitsi, näistä tulee hyvä tuoksu. Ui. Joo, jos haluatte Laapotille lähettää jotain maisteltavaa, se voi olla ihan mitä vaan. Ihan kaupasti ostettua jotain. Jos olette jossain Helsingissä tai jossain, missä on vähän erikoisempia kauppoja, niin ilman muuta. Ja aina tehdään video, kun tulee jotain tämmöisiä. Nämä on ihan älyttömän kivoi juttu, kun pääsee maistaa jotain, mitä ei ole aikaisemmin maistanut. Pikku ritinää pitää sisällä, niin se on sen merkki, että ne on kuumia. Ei mitään, lähdetään maisteluhommiin. No niin, sit maistellaan. Ja nyt tosissaan pidetään ihan plainina. Tää ei edes mitään sinappihässäköitä eikä muita ruveta laittaa. Ja ei muuta kuin tulta päin ja kokeillaan, voi vittu ratkes housutkin. Kokeillaan tosta kylmänä ensin. Katsotaan kumpaa, erotetaanko kumpaa tää on. Hyvä napakkuus. Juusto on hyvin. Ai jumalauta. Oho. Että tätä raskis syyä. Tällä viisiin pitää juustoa ollakin makkaras. Hyvä suola. Hyvä rasvaisuus, siis ei ole yhtään kuiva eikä mitään. Mä en ole ihan varma, minkälaista peuraliha edes on, mutta voisin kuvitella, että se on vähän sellaista kuivaa riistaa, mutta jumalauta. Ja on kunnon lihaa, ei ole mitään jauhomakkaraa.
Ihan. Mä veikkaan, että tää on se emmentaaliversio. Katsotaan sitä, että ai vittu, on ihana toi suolaisuus tossa, kun se on oikein. Ai että. Tällaisia ei kyllä kaupasta saa. Joo, tää on varmaan settari, ainakin koostumuksesta huomaa heti. Se on vähän juoksevampi toi emmentaali. Näin luulisin. On hyvä tääkki. Hyvin erottuu toi. Kyllä niin se on ihan erilainen maku. Näissä on vissiin muuten taitaa olla niinku raaka-aineet. Määrät ja muuta samat, mutta tota... Joo. Kyllä niissä on pienehkö makueroja. Tosissaan tuo koostumus on noissa juustoissa vähän erilainen. Jesse voi sinne kommentoida, kun katsoo, että menikö nää nyt ihan sekaisin, mutta tämä mikä on vähän tämmönen juoksevampi juusto, niin olis tää sit emmentaali. On ehkä mun makuu vielä vähän parempi toi emmentaali, mutta hyviä on molemmat. Katsotaan sitten kypsä versione. Oi. Oikein kiiltää. Tää näyttäisi siltä emmentaaliversiolta. Ei kun niin, nythän mun piti nää olla silleen, voi vittu mä oon tyhjäpää. Miten mä oon näin saatanan idiootti? Hetkinen, ne oli... Ei kun, ne kylmä... Vittu mikä päivä tänään. Ajellaan taksin ympäri kaupunkia eikä tiedä mihin ollaan menossa. Menee makkarat sekaisin ja... Siis tämähän oli nyt niin päin, mähän sanoin siinä, että siis tuo kylmä versio oli, settari oli tuolla ulkopuolella. Ja emmentaali oli tuossa sisäpuolella. Okei, no niin, eli sit mä sanoin ihan väärinpäin sen, eli sori Jesse. Eli tämä nyt on ilmeisesti tämä juoksevampi versio sit sitä settaria. Vittu mikä lahopää. Joo. No, joo. Sori. Oi että. Mä itse asiassa yleensä tykkään vielä syödä makkarat kylminä. Tuommoiset vähän paremmat kabanossit ja muut. Mut tota nyt, oi perkele. Ihan jäätävä turaus tuli makuun. Lämpimänä erottaa vielä selvemmin ton makuero. Tässä on jopa vähän semmonen... Tulee semmonen tota... Vitsi kun nyt tietäis kumpi on kumpaa. Vittu mä oon tyhmä. Tää on varmaan se emmentaali, koska tässä on tuo juusto on niinku kiinteämpää. Niin tota, tulee semmonen, ihan kuin olisi jossain nuotiolla. Jännästä on saatu sellainen savun maku tai semmonen, ihan kuin olisi nuotiolla paistettu. Tää maistuu samalle, kun sä oot jossain jokkisajoissa ja vähän kylmä ja hirveen nälkä ja sit sä vedät sen makkaran sieltä. Kuinka hyvältä se maistuu. Tää nyt on tietysti maistuu vielä niinku ihan erilaiselle, mut kattokaa nyt. Oi perkele. Oi kiasuksen äiti. Ihan saatanan hyvä.
Siis ihan saatanan hyvä. Nyt mielähän nämä nauttii rauhassa tonne toiselle osastolle. Kattelee vähän leffoja. Kiitos Jesse. Nämä oli just niin hyviä, kun minä vähän epäilinkin. Kiitos tosi paljon ja ei mitään. Paapotti kiittää ja kuittaa. Se on moro.